Moi! Mun nimi on Johanna Riippi ja mä oon toinen tämän koulutuksen valmentajista. Mun tavoitteena on romuttaa ajatukset tylsistä, tehottomista ja tuloksettomista työpajoista ja kokouksista. Mä oon koulutuksen toinen kouluttaja, Johanna Kiesiläinen-Riihelä. Ja mun suuri intohimo on tehdä työelämästä entistä parempaa ja entistä hyvinvoivampaa. Fasilitointitaidot on tulevaisuuden työelämätaitoja, joita jokaisella meistä pitäisi olla. Miksi tämä meidän ohjelma on myös ihan mieletön mahdollisuus sulle? Niin se liittyy tämän koulutusohjelman kestoon. Eli vuodessa sulla on aikaa harjoitella näitä taitoja. Myös se, että me nähdään 14 kertaa, niin sun opiskelukavereista tulee sulle myös kannatteleva yhteisö. Ja jos sua kiinnostaa, niin tämän koulutus antaa erinomaiset valmiudet hakea myös kansainvälisen ammattifasilitaattorin sertifikaattia. Tervetuloa mukaan! Tehdään elämämme vuosi!